mun talo. Tää talo on täynnä jätkiä tai kaaleita tai jotain emäsen nussioita. Kuuli. Mene edestä. Hyvin tiedät, että katsotaan löytyykö täältäkin joku apina vittu. En kun mä haluan, että nostetaanpa tuo TV, niin katsoppa nyt kaaletkin näkee, että tuollakin voi olla. Eihän aivan. Ei. No nosta TV toiselta suunnasta. En mä tiedä onko täällä nyt niin varmasti, mutta katsotaan. Valo siinä ainakin. Missä? Heitä sitten ulos. En heitä, kun mä en päästä näitä ulos täältä. Se ei käy. Pitää pienempää puukkoa, mä otetaan isomman. Mitäs tää? Ne ei lähde täältä. Soittakaa poliisit. Soittakaa hyvät ihmiset. Se on Touvotori. Feliks. Mikä? No koira muu. Ai. Ettepä pääse, vittu, ette lähde sieltä sohvien alta. Tänne. Hei. Tämä. Kyllä. Mä lupaan, että tää oliko sitä joku sun juttu. Et yritetty tapata mua. Tässä ei ollut mistään muusta kyse. Ei hyvä ihminen, älä tommosia. Aga mitä, tää on selvä homma, mä Näytä. No en piilotta. Näin, mä katson. Voi Jeesus, Kallis, oot ihan älytön ihminen. Ei ole mitään, usko. Ja te oot. Se koko aika yrität tehdä jotain kirjaa. Niin oot sä niinku, sä oot ihan... Huhhuh. Huhhuh. Näetkö sä itsekin tässä ei oo mitään? Kato. Ja te oot. Voi Jeesus rakas, sulla menee nyt ihan ylitte. Ei lähtenyt niin. Älä hyvä ihminen. Ei mulla ole mitään. Mitä sä niinku epäilet? Älä kiltti, mä en jaksa Mersi tätä! Mä en jaksa sua, lopeta! Mä en jaksa oikeesti. Mä vaan katsotaan. Mä sanon Jeesusta! Vittu, mä en rupea kattoo tätä puhelinta, kun sä mua kyttäät koko ajan. Mä tässä seison tuntitolokulla. Anna se sukka. Anna mun sukat. Mikä? Voi jee, auta, mä en jaksa enää. Mulla on yksi hermot. Mä katon sua koko ajan tätä samaa touhua. Anna mulle mun tavarat, mun sukat jalan. Mä en jaksa, mulla menee... Neuvo, kerro mulle missä. Älä kuvaa mua sinne. Mitä mä neuvon? Sano mulle. Missä ne on? Mä en tiedä. Mä en tiedä mitään. Mua ei yritetty tappaa, niinkö? Meikö kumpakin yritetty tappaa täällä? Eikö mä oo samassa veneessä missä sinä? No mutta eikö mua yritetty tappaa täällä? Eikö oo yritetty? Anna mulle sukat, hyvä ihminen. Eikö mua yritetty tappaa täällä? Mikähän laakasit toi? Arvo, ei mitään. Tällä lailla on katsottu sun kanssa, että täällä on yhdessä. Ei yksinä, mä etin täällä. Eikö mä mitään ottanut täällä? Eikö ottanut täällä mitään?
Yksihän me täällä on. Se pääsee isoon sohvaan, tässä on muuta. Oova tulee persoonalta. Niin, sit mä oon hallossa. Nyt on hallossa, me sanotaan, että täällä on joku. Silloin se soitettiinkin. Miten sä voit olla hallussa? Tikä ne soittanut tänne alun perin? No nehän sanoo mulle. Ette tulee katsomaan. No, siinä isossa ne on ainakin. Nyt saa repiä tuossa. Mua. Meillä on näyttely. Katsotaan. Täällä on myös mitään mitään. Miksi tää laittaa kannattaa täällä? Tää on taas. Mä en oo siellä ilossa sohvassa. Nyt istu siinä niin. Ei ku. No siellä niin mä löysin tiedä jo. Saatana on. Sieltä en näe. On se mistä vaan. Näitä ovelle päin kameraa. No, siirretään vähän sitä. Hirveetä vaan. Onneksi mulla on nauhoittavat kamerat ja kaikki talossa. Mitä sitä leikkaa?
Avaa. Ei vittu, soittakaa oikeesti poliisi nytte. Anna sytkäri, kun mä joudun pitämään kaikkia käsissä samaan aikaan. Kuka laittaa vielä? No laita kiinni ne sun livet sieltä sitten. Ei tarvita sitä. Kuulits? No se yleensä sohva. No miksi sä istut siinä, kun sä tiedät, että siellä on ihminen siellä sohvalla? Mutta se saa tulla mun siellä takaa, jos se haluaa tulla. Ota se silti vastaan. No silloin se täytyy. Joo, just noin. Mä tiedän, mitä mä teen, Mertse. Ei nyt näin lähde täältä onne. Mä voin nyt katsomaan ovea ja näitä sohvia. No, turhaan sä näyttelet merkkejä. No saahan mäkin katsoa ympärille niin kuin säkin. Kyllähän maakin pelottaa samalla lailla kuin ei sua. Rosita. Tää alun perin hei kaalettaa mennyt silleen, että mä kun on tullut hispaa, nainen näyttänyt merkkejä ja potkinut jaloilla. Mä sanon, täällä on joku. Mulla oli heti vaisto tästä asiasta. No mä sais kattoo ympärille. Mun pitäis olla patsas tässä näin. No, kun sä haluat aina yrittää mennä eteen. Etkä sä kuvaamaan? En kuvaa sua varmaan. Kenen eteen mä menen, kun mä oon mennyt seissyt sun rinnalla, niin se on koko ajan. No kun ne poliisit ei usko, ne ei perkele usko. Meistä ihmisetkin kuulee sitten ääntä. Revitäänkö nää yhdessä kunnolla puukolla, niin varmasti ne ihmisetkin näkee. Koko ajan kuvaa mua siihen. Mä voi olla. Ei, en mä kuvaa olla. Näinhän mä titteli kamerasta. Anna mennä siihen. Niin, mutta sit mä en näe ovea. Näitä sä muulikas muuta sieltä. Ei, mutta mä en näe ovea. Se ovi koko ajan nousee. Mä en enää jaksa. Jos se tulee sieltä, niin otetaan se vastaan. Mä haluan kiinni nää vaihokkaat, kun ne ei tuskeleita rehellisesti. Niin. Näetkö tuota ovea, mitä se käy? Sä turhaa siinä, kun nyt me puukotetaan tää sohva. Mut kun mä en voi, anna puukot, no niin, mä en kuvaa sua, mutta mä kuvaan itseeni. Mun nyt puukota kokonaan se sohva. Kokonaan, pahasti, kovaa. Ei noin, Rosita. Ei Rosita noin. Älä kuvaa. En kuvaa. Mä voin katsoa oven. Näin, lähet täältä. Näin ja... Nosta kaikki pois siitä eteen, mä näytän kun mä puukotan sen sohvan. Noniin. En odota, kun mä puukotan sen sohvan. En mä kuvaa sua. Noniin, kaikki tavarat pois siitä, niin nyt näkee mustalaiset täällä on ihminen. Mä oon sanonut, mä pidän hengen helvettiin. Noniin, pidä tätä isoa puukkoa. Niin. Ja vedetään tää päin vähän, niin mä saan ihan rauhassa sitten vetää se hengen helvettiin. Koko ajan kuvannut mua sinne liveen. Ei näin ole kuin itteeni. Sä teet kato vaan tahan. Elä hei! Tää näin se puhelin. Se on live, mä tuon sun liveen. Elä näyttele merkkejä nyt kun tulee puukkoa. Oli se perkele kuka tahansa. Näin kai näin. Ymmärtäkää, että nää kuolee. Ymmärrätkö, että nää kuolee? Mä tajuan sen Mertsi, että ne kuolee. Ai kun sun pitäis
Kun tuutte hyvällä ulos sieltä. Helvetti, kun mä en voi jättää. Ei mua ole puhut tänne. Se velkännikki. Onko isällennus? Anna mennä vaan. Älä sano ai, koska siellä osuu silloin se kohille. Ei kun osuu sitä silloin. Sivuihin. Äkkiä sivuihin. Mä en jaksain. Ai. Koko yö tehty tätä. Missä nämä vaipokkaat sitten on? No kello. Älä puhu. Miten mä saan auki tämän? No paskasta ottaa ne takavälipuolen sohovat. Mä en enää jaksa. Häh? Ottakaa nyt vetsut sitä mukaan siihen. Kyllä ne kattoo ne sulle. Häh? Älä oo siinä kun se on. Tunnikista veestä. Tunnikista. Mitäs mä muistelen jälkeen mitä mä tein. Jälkeen se on vasta sovittama päivä, mä tapan itseni vittu. Enhän mä sulle petä. Ei mun työstä laakaatte mut hallilla. En mä laakaa sua Sun hallilla. pitää jotain, mutta sä et tee. Sä ymmärrät itsekin, että mä en sitä tee. Tee. Kuka se on ulkoa, kun se aukee koko ajan. Rakas Mertsi, se on poliisiluku, tuo turvalukossa. Se ei aukea täältä päin. Nyt pelas petskot. Mä vaan tän juomikki. Olet. Tästä mäkin. Ei. Kaappaus. En mä anna asua, en mä voi tehdä. Täällä ei oo mikään hätä, kun täällä asunnossa ei oo mikään hätä, ei oo mikään hätä. Noniin, et sä vaan Ei meillä ei oo mikään hätä, kun... kertoo sulle, että me voidaan käyttää voimakeinoja, jos... Joo, mutta ei mä oo tehnyt, mä haluan vaan pois täältä. Meidän asunto oli tehty näin, kun me tultiin. Turvaan tänne, tule turvaan tänne sisäpuolelle. Mulla on. Mä pelkään, Tule kato. turvaan tänne. Joo, me otetaan. Mä katson tää hameen vielä. Joo, turvaan tänne näin. Tule pois sieltä turvaan. Tule.
Katsokaa poliisit, toi iso suokka. Me tultiin kotiin, niin meidän koti oli tyhjennetty. Joo, no niin. Sanoppa. Oli tyhjennetty. Näin. Joo. Niin. Ja siellä paperissa tuli kolina ja Ei mulla. Onko sulla mitään puntareita tässä? Ei tarkistaa. Katsokaa tuo iso sohva. Joo. Tarkistetaan. Se sohva pitää katsoa, kun siellä varmasti on sitten. Onko siellä mitään muuta? Ei oo, kun ne kaksi ja sitten kyllä. Mulla on vaan kahdestaan. Joo. Niin. Mutta olette pärjännyt kuitenkin kahdesta. Ollaan, ei meille oo. 7 kohden sekin. Joo. Ei mä oo tehnyt. Sanoiko? Leviää sun turvaan tonne autoon, niin Ei, se mutta tarkistetaan sitten. Tuu senkin pois, että et oo vaarassa. Joo, mutta on puseron päällä. Joo, mennään yhtä aikaa, kai se tupakki. Joo. Ei, mutta kyllä lähtee tuolta olisi kurjempaa. Ne lähtee, nostutaan toi sohva, niin se on revitty. Sieltä alkaa. Tarkistetaan kyllä asuntoja, tarkistetaan. Tuoda sitäkin pois sieltä nyt pääsee. Joo. Ei me usko, no, mutta... Joo. Mutta mitä te mua nyt teette? Ei, no kato kun sä olit tuolla puukoja No joo, koska vähän sanomaan pakko. No niin. Ottakaa tuo iso sohva siellä on. Onko Heikki Massia pitäisi olla? Siellä mä en tiedä, jätä ovi auki, otetaan. Siellä menee peskot vielä. Ei, mutta ovi laita kiinni ja on poliisille avaimet. Missä ne avaimet nyt sitten on? Nyt annetaan poliisilaite kiinni, toivon lukkoon se. Ei. Laitan. Näin voi puhua. Se oli taskussa täällä, kun sulla